Arvoisa tutkimusrehtori, arvoisat dekaanit, hyvät kollegat ja yleisö. Suuruusluokaltaan, kestoltaan ja lähtökohdiltaan erilaiset sokit ravisuttavat aika ajoin. Tuntuu, että tällä hetkellä yhä useammin yhteiskunta. Elämme kriisien ja muutosten värittämässä maailmassa, jossa tapahtuvat ympäri maailmaa vaikuttavat hyvin nopeastikin jokapäiväiseen elämään. Erityisesti viimeiset 5 vuotta ovat olleet monella tapaa turbulentteja siihen nähden, mihin olemme tottuneet viimeisten vuosikymmenten aikana. Hieman yli 5 vuotta sitten, maaliskuussa 2020, alkanut maailmanlaajuinen, nopeasti levinnyt COVID-19-pandemia, tutummin koronapandemia, oli ennalta arvaamaton äkillinen kriisi, shokki, joka vaikutti yhteiskuntaamme ja elämämme monella tapaa. Yhteiskuntamme, kuten koko globaali maailma, joutuu uuden, monella tapaa pelottavankin asian eteen. Koulut, ravintolat, kahvilat suljettiin, matkustamista rajoitettiin merkittävästi. Työpaikoilla siirryttiin etätyöhön. Tämän myötä jokainen meistä oli pakotettu muuttamaan totuttuja käyttäytymistapoja. Helmikuussa 2022, juuri kun olimme alkaneet toipua koronapandemiasta, Eurooppaa kohtasi uusi kriisi, Ukrainan sota. Ukrainan sodan vaikutukset näkyvät nopeasti ja näkyvät yhä myös meillä Suomessa, ei vain pakolaisten kasvun osalta, vaan myös talouden saralla, muun muassa inflaation kiihtymisen. Meille kuluttajille tämä näkyy selvemmin polttoaineen, sähkön ja elintarvikkeiden hinnan nousu. Hintojen nousu näkyy ihmisten kulutuskäyttäytymisen muutoksena ostovoiman heikentyessä. Jälleen olimme pakotettuja muokkaamaan käyttäytymistämme. Viimeistään näiden kriisien ja shokkien myötä sana resilienssi, resilienttiys, kyky sopeutua äkillisiin muutoksiin oli tullut meille kaikille tutuksi. Erilaiset shokit ja muutokset ovat olennainen osa nykyajan modernia taloutta. Muutokset vaativat joustavuutta ja avoimuutta niin yksilöiltä, organisaatioilta kuin yhteisöiltäkin. Resilienssi monitieteisenä niin taloustieteen kuin organisaatiotutkimuksen, psykologian, ekologian ja tekniikan tutkimuksen saralla käytettynä käsitteenä sopii hyvin tämän sopeutumisprosessin tarkasteluun. Taloustieteen näkökulmasta tarkasteluna yksi kiinnostava kysymys on muun muassa, kuinka eri tasojen toimijoiden välinen vuorovaikutus vaikuttaa monimutkaisten järjestelmien sopeutumiskykyyn. Yksilöiden resilienssiä tarkasteltaessa voisimme nopeasti ajateltuna kuvitella, että resilientit, korkean sopeutumiskyvyn omaavat ihmiset vastustavat vähemmän erilaisia muutoksia elämässä. Työelämää tarkasteltaessa muutosvastaavuus voi koskea niin uuden teknologian käyttöönottoa kuin erilaisia organisaatiomuutoksia yrityksissä. Toisin sanoen, mitä korkeampi on yksilön resilienssi, sitä vähemmän hänen olettaisi vastustavan erilaisia muutoksia. Resilientin ihmisen voidaan myös ajatella olevan innovatiivisempi ja aloitteellisempi erilaisille muutoksen toteuttamiselle, esimerkiksi yrityksissä. Myös omassa tutkimusryhmässämme tehdyn tutkimuksen perusteella asia ei ole kuitenkaan ihan näin yksinkertainen. Käyttäytymistaloustieteen yleisten näkemysten mukaan ihmiset tyypillisesti preferoivat, pitävät parempana nykyistä tilaansa ja välttävät ottamatta riskejä, ovat niin sanotusti riskiä karttavia. Ihmiset myös karttavat epävarmuutta. Ihmiset usein vastustavat jopa sellaisia muutoksia, jotka voisivat parantaa heidän asemaansa. Me yksinkertaisesti pidämme rutiineista. Tutkimusryhmässämme tehty tutkimus tukee yleistä näkemystä, jonka mukaan resilientimpillä yksilöillä on lähtökohtaisesti taipumus hyväksyä ja sopeutua erilaisiin muutoksiin helpommin, toisin sanoen heidän muutosvastaisuutensa on pienempi. Tutkimuksemme toisaalta tukee ajatusta, että resilienssin kehittyminen esimerkiksi kohtalaisille vastoinkäymisille altistumisen myötä voi lisätä yksilön taipumusta vastustaa muutosta. Tutkimuksen tulokset viittaavat siis siihen, että yksilön resilienssiä muokkaavat tekijät, erilaiset elämän varrella koetut asiat ja tapahtumat muokkaavat myös heidän asenteitaan muutosta kohtaan. Elämänsä varrella erilaisia, pääsääntöisesti mahdollisesti kielteisiä asioita kokeneista ihmisestä on saattanut tulla hyvin resilientti, mutta samalla tapaa melko väsynyt jatkuvaan muutokseen. Resilienttiys ja sen kehittyminen ei siis ole puhtaasti synnynnäinen,
perintötekijöiden mukana saatu ominaisuus, vaan pikemminkin dynaaminen prosessi. Sen kehittymiseen vaikuttavat erilaiset elämän varrella koetut asiat ja tapahtumat. Myös alueita ja niiden talouksia tarkasteltaessa yksi tärkeimmistä kehitykseen ja kasvuun vaikuttavista tekijöistä on niiden kyky sopeutua taloudellisessa ja teknologisessa ympäristössä tapahtuviin muutoksiin. Alueellinen resilienssi onkin noussut yhdeksi keskeiseksi EU-talouspolitiikan ja aluepolitiikan teemoista. Taloustieteen, myös aluetaloustieteen saralla resilienttiys on kohtuullisen uusi käsite. Resilienssin määrittely liittyy kuitenkin läheisesti valtavirtataloustieteen vuosikymmenen aikana vakiintuneisiin käsitteisiin, kuten pitkän aikavälin sopeutumisprosessi, jossa talous palaa tasapainopisteeseensä taloudellisen sokin jälkeen, tai alueellisen kasvuun liittyvään polkuriippuvuuteen. Samoin kuin yksilön kohdalla, alueen resursseilla on merkittävä vaikutus sen resilienttiyteen. Alueellinen toimialarakenne, innovaatioverkostot ja niiden piirteet, toimijoiden välinen yhteistyö eri tasoilla, työntekijöiden sopeutumiskyky ovat keskeisiä resursseja, jotka muokkaavat alueiden resilienssiä. Alueiden pitkän aikavälin kasvupolkua muokkaavat shokit voivat lisätä ja vähentää alueellista sietokykyä tulevia shokkeja vastaan. Kriisit ja niistä selviytyminen voi tarjota arvokkaita oppeja tulevien kriisien kohtaamiseen. Toisaalta shokki, äkillinen muutos voi tarjota mahdollisuuden myös alueelliseen uudelleen suuntautumiseen ja uudistumiseen. Oulun äkillinen rakennemuutos korkean teknologian sektorilla noin 10 vuotta sitten oli oppikirjaesimerkki tästä. Äkillinen rakennemuutos Oulun seudun teknologian sektorilla on erinomainen esimerkki siitä, kuinka tietyt elinkeinorakenteen ja innovaatioverkoston piirteet voivat aiheuttaa vakavia ongelmia alueelliselle kehitykselle yhden keskeisen toimijan strategisten päätösten myötä. Toisaalta Oulu on myös oppikirjaesimerkki siitä, kuinka hyvin alue pystyy sopeutumaan ja toipumaan shokista tehokkaan ennaltaehkäisen aluepolitiikan avulla. Oulu on monella tapaa mielenkiintoinen esimerkki myös Joseph Schumpeterin esittämän luovan tuhon näkökulmasta. Tätä kaikkien tuntemaa käsitettä soveltaen olemme tutkimusryhmässä lanseeranneet alueellisen resilienssitutkimuksen käsitteen luova resilienssi. Luovan resilienssin viitekehyksen 3 keskeistä pilaria ovat uuden tiedon luominen, yrittäjyys ja yhteisöllisyys. Keskeisten toimijoiden sitoutuminen, yhdessä sovittuihin tavoitteisiin ja rohkea eteenpäin katsominen mahdollistavat Oulun kohdalla nopean toipumisen kriisistä. Schumpeterin luovan tuhon käsitteen mukaisesti rahoitusta ei ohjattu vanhojen rakenteiden ja toimintojen säilyttämiseen, vaan aitojen uusien mahdollisuuksien etsimiseen. Tällaista samantyyppistä eteenpäin katsovaa otetta ja riskinottohalukkuutta peräänkuulutetaan myös tällä hetkellä vihreän siirtymän ja samanaikaisen digisiirtymän, niin sanotun digivihreän kaksoissiirtymän tarjoamien mahdollisuuksien hyödyntämisessä. Vihreän siirtymän toteuttaminen muun muassa uusiutuvan energiatuotannon rakentamisen kautta lisää monella tapaa painetta luontoarvojen ja luonnon monimuotoisuuden säilyttämiseen. Aluetalouden näkökulmasta vihreän siirtymän investoinnit tarkoittavat myös yhtä lailla uusia työpaikkoja ja yrityksiä. Valintamme eivät ole kuitenkaan pelkästään taloudellisiin ja ympäristöllisiin asioihin liittyviä. Paikallisten yhteisöjen toimijoiden kyky ja halu toimia yhteisten tavoitteiden saavuttamiseksi näyttelee yhtä lailla merkittävää roolia. Voimme puhua yhteisöjen sosiaalisesta pääomasta. Yhteisön taloudellinen, ympäristöllinen ja sosiaalinen pääoma, samoin kuin miten me ihmiset näitä arvottavat, ovat ratkaisevassa asemassa alueellisen resilienssin muodostumisessa. Tämä korostuu erityisesti puhuttaessa alueen pitkän aikavälin elinvoimaisuudesta. Voimme olettaa, että yhteisön alueella elävien ihmisten arvojen ja prioriteettien tulisi ainakin suurelta osin määrittää se, miten alueen resursseja hyödynnetään ja hallinnoidaan. Yhteisön resursseja on hyödynnettävä tavalla, joka kunnioittaa ja heijastaa yhteisön taloudellisia, sosiaalisia ja ympäristöllisiä arvoja. Yhteisöt luonnollisestikin koostuvat erilaisista kotitalouksista ja yksilöistä, joiden näkemykset ja arvot voivat poiketa merkittävästikin toisistaan. Vahvan yhteisöllisen resilienssyyden saavuttaminen edellyttääkin kompromissiratkaisujen etsimistä ja toimijoiden välistä yhteistyötä. Arktisen alueiden kohdalla korostuu alkuperäiskansojen aktiivinen osallistuminen päätöksentekoon.
Oikeudenmukaisen vihreän siirtymän tavoittaminen ja saavuttaminen edellyttää kaikkien yhteisön osapuolten osallistumista ja sitoutumista toimivien ratkaisujen löytämiseen. Oikeudenmukaisessa vihreässä siirtymässä ei siis ole kyse vain ympäristöstä tai taloudesta, vaan yhteisöllisestä prosessista, jossa jokaisen yhteisön jäsenellä tulee olla aito mahdollisuus vaikuttaa yhteisönsä tulevaisuuteen. Ihmisten välinen luottamus muodostaa yhteisöjen resilienssin perusta. Tutkimusryhmässämme tutkimme näitä edellä mainittuja haasteita ja ongelmia hyödyntämällä taloustieteen tutkimuksen vakiintuneita teorioita ja tutkimusmenetelmiä. Kuluttajan valintateorian avulla kykenemme paljastamaan ihmisten preferenssit ja valinnat eri tilanteissa. Sosiaalisen valinnan teoria tarjoaa erinomaisen kehyksen ymmärryksen lisäämiselle sen suhteen, kuinka erilaiset yksilölliset mieltymykset voidaan yhdistää kollektiivisiksi ratkaisuiksi. Käyttäytymistaloustiede voi puolestaan antaa oivalluksia siitä, miksi näitä kollektiivisia päätöksiä ja kompromissiratkaisuja voi olla usein vaikea saavuttaa. Uskonkin, että taloustieteen tutkimus voi auttaa ymmärtämään mieltymyksiämme ja arvojamme sekä niiden vaikutusta kollektiivisiin päätöksiin niin yksilöiden kuin yhtä lailla myös alueellisen resilienttiyden osalta. Kiitos.